iltapäivää, lauantain iltapäivää, te olette ottanut varmaan innolla, että koska siltä tulee video, tässä sitä tulee. Ja sitä tuolia mä en nyt ostanut vielä. Mä kävin vaan katsomassa, että minkälaisia niitä on, ja sitten vähän myöhemmin tulee sitä jotain, joku tuoli ostettua. Ja nyt olisi sitten safka-aika, mutta tai mä oon nyt safkannut jo aikaisemminkin noita Ikean lihapulleja ja perunamuusia, mutta nyt on safka-aika silti. Olisi vähän tätä kasviksia tässä. Nyt maistellaan vähän näitä. No, hyviä. Maissiheri ja paprikaa vähän maistellaan, ja sit meillä olisi tässä vielä tämmöstä. Tässä olisi lasagnea. Tässä olisi tällaisia noita, käydään katsoa mitä ne on. Tällaisia chili nuggetteja. Mä sanon näille, kyllä näille 3/5 voi sanoa, ei ole niin tulisia kuin mä oon luullut, että ne olis tulisia. Joo, sellaisia. Ja sitten tää hernevaisipaprikaa. Tällaiset safkat olis nyt safkana tässä, ja kyllä tolla pärjäilee. Ja sitten siihen vähän tommosta chili. Tässä on tää lasagne, mikä uutuutta testissä, ja sitten on tommosta chili perunasalaattia testissä kanssia. Eiköhän näillä taas pärjäillä tän lauantain tässä. Tällaista joku kauhistelee, että juman kautta mikä safkat täällä, mutta ei voi mitään, sitten kauhistelee. Ei voi mitään, tällaista se on näihin. Niin kuin lasagne ja nukettimaisiin ja perunasalattimaisiin tunnelmiin. Näihin tunnelmiin täältä. Tähän maistuisi varmaan sullekin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. Tähän.